Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään mä ajattelin tehdä tämmösen suklaamurohaasteen. Mulla on täällä kaksi pakettia pirkka suklaamuroja, 500 grammaa paketti. Ja sit mulla on 1,5 litraa kevyt maitoa. Ja tämmönen setti olisi tänään tarkoitus tehdä. Saa nähdä mahtuuko nää tähän kulhoon. Mulla on tää mun jättikulho taas käytettävissä, niin katsotaan mahtuuko nää tonne. Jos ei mahdu, niin laitetaan niin paljon kuin ne menee ilman, että se varisee kaikki ympäri pöytää. Jaha, lattiallekin tippui yksi. No, ei se tahdo pysyä siellä. Kaakaomuroja, ja ei kai sen kummempi, kun lähdetään syömään. Saa nähdä, miten jaksan, koska mä oon tänään kyllä syönyt aamupalan ja vähän lounastakin, eli ei ihan täysin tyhjällä mahalla vedellä, mutta katsotaan nyt, mihin riittää. Lyödään kello päälle ja lähdetään vetämään. Katsotaan, mihin asti päästään. Nyt näyttää tosiaan tältä. Sanon melkein, että kyllä yksi paketti olisi melkein riittänyt. Että sitä ei oikein ajatellut kaupassa, kun piti kiireellä jotakin keksiä, niin ajattelin vaan, että 500 grammaa paketti ei pitäisi olla hirveän paha. Mutta sitten mä en huomioinut sitä, että nämä on niin kevyitä, että 500 grammaa muroja se on aika paljon määrällisesti kuitenkin. Koska ne on niin kevyitä, niin niitä aika monta muroa siinä saat syödä ennen kuin se 500 grammaa on syöty. Niin. Ja tässä on ihan älytön pureskelutyö tosiaan, kun on sen verran kovia, että vaikka ne täällä maidoskin lilluu, niin te joutuu kuitenkin pureskelemaan jonkun verran. Huomaa, että kitalaki on jo aivan vereslihalla. Mä en pystykö syömään huomenna mitään sitten.
Kyllä mä sanon, että yksi paketti olisi riittänyt. Siitä olisi tullut semmonen aika sopivan kokoinen haaste. Tässä olisi kuitenkin ollut haaste. Nyt niinku huomaa, että on vaan törkeen kova jano. Ja sitten rupeaa kyllä tökkiin, koska tässä on... Tää on melkoinen sokeripommi, mitä mä laskin tossa äsken, niin... Se oli 100 grammassa 24 grammaa sokereita. Eli se tekee 240 grammaa sokeria kahdessa paketissa yhteensä. Ja tässä on aikamoinen määrä sokeria. Niinku maha ei kyllä ole täynnä, mutta kyllä tää niinku huomaa, että ei tää kyllä todellakaan enää mikään nautinto syödä tässä kohtaa, että tässä on syönyt. En nyt tiedä. Kai tässä nyt melko lailla puolikulhollista rupeaa pikkuhiljaa olemaan. Joo, ei tässä kyllä mitään jakoa tätä koko hulhoa saada syötyä, että... Olisi pitänyt ottaa se yksi paketti vaan, mutta ei sillä nyt voi mitään. Erittäin makealta rupeaa maistumaan kyllä niin kuin tässä kohtaa haastetta, että... Jos on kuin puoli tuntia syöt samaa ruokaa lapioit suuhun, niin kyllä se rupeaa tökkimään siinä. Että tota... Joo, eiköhän tää nyt oo tässä, ei tässä nyt... Kyllä näitä nyt vielä ehkä pysty syömään, mutta... Kyllä rupeaa tahti hidastua jo niin paljon, että... Että tota, ei mitenkään, niin kuin, eikä muutenkaan tulisi, ei tätä kuitenkaan saa syötyä, niin... Se on melkein ihan sama, kuinka pitkälle sä pääset, niin... Muutaman ehkä lusikallisen pystyisi vielä ottamaan, mutta sitten kyllä rupeaa olemaan semmoinen, että rupeaa kiipeämään ylöspäin sitten tuo. Että tota. Joo, ei kai se auta, kun lyödä hanska tiskiin tämän haasteen osalta. Ei pysty kyllä nyt tähän. Tuota noin. Pitää nyt ensi kerraksi keksiä joku haaste, mistä saatais voittokin taas. Pari failia tullut tässä putkeen, niin... Tai hetkinen, oli tos edellinen haastehan, oli se Wings-haaste. Jos et on muuten käynyt kattoos, niin käy kattoos tuo... Elisa Herkut pisti meille haasteen, Roihu Dragon, tämmönen siipihaaste. Ne teki meille siipikastikke, mitä myös te katsojat pystytte ostamaan heidän Facebook-sivuilta, mutta käykää katsoa tuo video, siellä on kaikki ne linkit ja muut sitten, jos haluaa tilata ja itsekin kokeilla sitä haastetta mahdollisesti. Siitä on joku pieni Hall of Famekin siellä tota niin, niin. Ja meitä oli useampi tubettaja siinä tekemässä. Mut joo, koitetaan nyt ensi kerraksi keksiä jotain parempaa. Ja pieni semmonen maininta vielä, että jos musiikki kiinnostaa, niin pistin uutta coverivideo musiikkikanavalle, tossa on linkki siihen, jos kiinnostelee musiikkihommat, niin käyköhän katsomassa sekin ihmeessä, ja sinne kanavalle mä tosiaan teen musiikkiaiheisiin videoita, niin kuin lähinnä kovereita, ja joskus jotain vinyylilevyaiheisia videoita, mut kuitenkin, käykää tsekkaamassa. Mut hei, kiitos oikein paljon katsomisesta, tossa deskissä on linkit mun someihin ja muuta. Käykää tsekkaamassa ne. Me nähdään sitten keskiviikkona seuraavan kerran chilikastiketestin parissa. Se on oikein hyvää alkavaa viikkoa, toivottelen kaikille. Se on kiitos ja morjens.